No, kesä on menossa. Olet täällä pohjoisessa nyt, tai pohjoisessa, keskellä Suomea, mutta miten oma treeni tässä? Miten sä vedät kesän? Sulla on Nordforsin ja Hakkaraisen ohjelmat käytössä. Kyllä, että niillä on samoilla systeemeillä on vetty nyt jo useampi kesä, että on kyllä tykännyt ja mulle on toiminut ja meillä on hyvä reeniporukka, jotka niin tavallaan tekee kaikki samalta pohjalta. Tietysti yksilöidyt reenit, mutta samalla tyylillä reenataan. Niin meillä on hyvä reeniporukka täällä Oulussa ja yhdessä reenaillaan ja sillä se on kyllä tuottanut tulosta ja mielekästä reenata. Sulla on myös Nordforsin tuotteet käytössä. Mitä tuotteita sä käytät treenatessa ja kauden aikana ja minkälaisia kokemuksia? No varsinkin kauden aikana sitä just Extremeä käytän ja mikä on ollut kuitenkin tosi hyvä, että siellä pelejä matkustamista on niin paljon, että siihen on mennyt monta vuotta tavallaan siihen, että löytäisi oikean tuotteen siihen nestetasapainoon hallussa pitämiseen ja tuo on tuntunut toimivaa, että se on ollut kyllä kauden aikana tosi tärkeä juttu ja sitten kesällä niin protskut ja palauttavat ja strengthia, speedia ja kaikkia endurancea on käyttänyt, että ne on ollut tosi ja Hakkaraisen Harri on sitten vielä tavallaan opettanut senkin, että missä yhteydessä mitäkin, että tavallaan se on myös sillä järkevää. Että se on ollut itselle kyllä ihan hyvä setti. No, puhutaan NHL:stä veskareilta. Paljon suomalaisveskareita ja osaamista arvostetaan siellä. Ja Nordforsikin toimii muutama NHL-seuran kanssa yhteistyössä tuotteissa ja tuotteiden kanssa ja näin. Miten sä näet, että onko suomalaisilla annettavaa sinne noinkin kovaa ammattilaissarjaa? Riittääkö meillä osaaminen? Voidaanko me tarjota heille jotain? Riittää varmasti. Kyllä siellä samaa leipää syö ja kyllä mä luulen, että ennenkin niin kuin ihan fysikaalisella puolella ja tuolla on ennenkin Suomesta on ollut suunnannäyttäjiä siellä ja mitkä on siellä otettu hyvin vastaan, että kyllä mä näen, että ihan joka saralla niin täällä on kuitenkin tietotaitoa ja osaamista, niin mitä sinne myös viedään, että kyllä mä uskon, että täältä on paljon sinne annettavaa.